minä se tässä pelloma nyt taas frisbeegolfia ja tästä näkyy, minä mänössä on. Tästä näkyy, mihin minä olen mänössä. Tuon Palosvuorelle. Tuolla kaukana näkyy toisella puolella lunta rinteessä. Tuonne pottu on matkalla. Nuille kaukaisille Alaskan rinteille. Sinne sitä polohettaan. Sätänä. Jatkatko on kysely, mutta mitenkäs nytten kun ei ole aatto, niin mitenkäs sitten emänän kanssa käypi? No. Mitähän tähän nyt sanois tuohon? Jolla ihmisellä tuntuu oikeesti olevan se kuva, että siihen naisen ja pillun saantiin tarvittaa aato. Ja silloin kun minä olen tuon emänän tavannut, niin mulla oli tämmönen samanlainen polkupyörä. Ei niillä autolla ja niillä niitä naisia saa, herra jumala. Kyllä siinä pitää olla aika yössä, jos semmoista kuvittelua. Se on eri asia sitten, jos joku luksusauto olisi Lamborghini, mutta voin sanoa, jos mulla on semmonen, niin en minä täällä Suomessa sillä ajaisi. Ja jotka nyt tämmösen varran pillunsa niin jätte, niin kyllä minä sanon, että on pitkä taival. Multa ei ole ikinä yksikään akka kysynyt, että mikä aato sulla on tai missä sinä olet töissä. Ja varsin niin silloin, jos pelkästään seksistä on kysymys, niin mitä väliä sillä on, kun aamulla sanot, että tsao. Niin ei siihen aatoja kuule tarvita. Joo, nyt ollaan tultu tänne Palosvuorelle. Siellähän tuo rinne näkyy. Mä en tiedä mitenkäpäin tämä rataa kierrittää, mutta kai se sitä. Mitkäs helveti hirvipeijaset tiellä on? Sitäkin mutta aina paljon kysellä ja viestiä laitella, että tiedänkö minä mitä minusta jutellaan siellä ja siellä, niin onhan ne kirjoitellut viimeiset 10 kuukautta sinne ja tänne. Sitä ja tätä, mutta minkäs tiet? Pallit ei muuhun riitä, niin se pitää silloin kirjoitella. Että en minä niitä mieti sen enempää, että siinäpä kirjoittelivat. Ja sitten kun ne saattaa nämä kirjoittajat oikeasti luulla, että osaa saattaa olla oikeasti henkisesti niin pipiä piässä, että ne kuvittelivat, että ne sillä kirjoituksella minä saan tällä loppumaan vlogauksen. Minä olen virtuaalihoudini. Kirjoitan nakkisormillani, soija valuu, kirjoitan täällä nakkisormillani koko päivän. Paras mikä mulle on tullut, niin mulle vasta joku viestiä kerran, että me tuhoottaa sinut, niin onkohan sinä taas niin joku virtuaalihoudini kahtanut muutama elokuvan liikkoja, onkohan siellä se tuhoamissa, niin semmonen ollut tarkoitus nyt, että käydään Tiimorista se sanelukone ostamassa ja tehdään sanallinen hyökkäys. Minä tuhoan sinut. Voi hyvänen aika. Mutta tämmöstä se on jolla, kun elettää sillä virtuaalimaailmassa, niin kuvitellaan jo, että ollaan jotain virtuaalisotilata, niin eipä voi pottukoira sanoa tuommoisen kuin, että tsau! Tässä tullaan pitkä. Tuolla allalla kori. No voi vittu! Mitä vittua minun silmäni näkevät, saatana? Jääkö se puuhun, perkele tuo? Puuhun se jää, saatana! Voi vitu vittu! Voi vittujen vittu, saatana! Ei helvetti tuo tätä vehkeetä! Se on tuolla puussa, perkele! Tulee pellomman perkele frisbeegolfia tänne, saatana! Saatana! Vittu! Nyt sitä pitää ruveta heittelemään jolla perkele. As.
No niin vittu. Saahan minä sen sieltä alas, perkele. Tulee pellomaan frisbeegolfia, tämähän se on hyvä laji. Vittu. No voi vittu, se lähti tuonne rinteeseen. Perkele. No sinnehän se meni. Kato. Ei. Liian kaavas meni. Kyllä minä jossain vaiheessa tosiaan kun GoPro ostan, niin minun on helpompi sitten laittaa tuot valijat rinttaita, mitä niitä on, niin helpompi kuvailla näitäkin frisbee-hommia. Vaikkei itse kuvata. Ja tuota. Oisa mulla nyt rahaa ostokin, mutta en minä ostan nyt, kun minä ostan sitten tuperahoista sijaista ja ostan niillä sitten uuden kameran. Mutta ne tuperahat on just hyviä tähän kaluston hankkimissa. No. Vittu! Tästä se näkyy kaupunki hyvin. Minä asun tuolla. Tuolla näkyy vesitorni. Siellä se pottu asuu. Tästä otettava tämmönen pikku näpy tuohon. Ei kärsi kovasti heettis, kun lentää tuonne taakse, niin se on tulla vittu helvetissä rintäs. Että on pikku näpy vaan tuohon ette. Noin. Ja tästä pussitettu. Joo, eiköhän ne ollut tässä tämänkertaiset frisbeegolfit. Meidän on tuossa hermo ruveta palaamaan, mutta harjoittelua.